Anteeksi, mikä vittu on tää spawni? Uh-oh, retard alert! Tää vittu. My bitch. No vittu, ei osunut. Get wrecked! Vittu, mikä peili jätkällä oli. Tyhmä. Oi oi oi. Sukka! Sukka bjet! Vittu kuole saatana nekevi homo. En oikeesti voi olla tommosia. Se on nyt vittu ihan tosissaan. Shit! Ai saatana. Tulee joka suunnasta. Kurvaa! Kurvaa vittu! Homo nyt tulee kyllä puukko. Ei saatana se! Kato, että sinua se nyt menee. Mitä vittu? Ei saatana, ei kääntynyt. Noin. Älkää ihmetä, jos mä kuolen niin vitusti, koska mä oon aika uusi tässä. Osaan vaan käyttää ainoastaan yhtä asetta, ja se on tää. Oi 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 oi! Nonne, älä! Tuleeks senkin tää? Oi, just kun tuli! Voi saa! Oi. Saatana menee kaverit ette. Kääntys ase joskus, niin ois kiva. No niin, nyt tää bugaas taas. Aaaa, melkein. Joo, femmelleemä. Mitä mä saan? Tulee pitäis 40 saada ennen tätä pelin loppua. Jäijä. On niin, 38, vielä kaksi. Vielä kaksi.
come on, yksi tappo. Otin itekin puuko. Ei saatana, fail, ei! Ah, vituttaa kun failaa. Fuck sake. Ei, taas tuli tämä bugi. Jos tällä kertaa saatais tapettua joku. Ei kyllä saa. Sprint! Oi! Pääsin. No, don't kill me. No, eikö sillä voi? Ostoaikasi on päättynyt. Haista sinä, mursu paska. No niin, kiitos kun katsotte tämän pelin ja tykkäätkään tästä videosta, niin pistetään seuraavan klipin ja se on moro!